sen ennättäisi aamukahvin jälkeenkin. No, saattaisipa ennättääkin, mutta kun lehmät huutaisivat, että laiska lypsä ja utareet repiää. Laiska lypsä ja utareet repiää. Sanoo, herkeä hevonen vetämästä. Joltinenkin junkkari tämä Rouna. Valperi herrasväki on höveli. Silloin kun me mamman kanssa tulemme näille seuduin, niin me olemme Eerikin kartanossa. Eerikin kartanossa? Javol. Minä yhdistän Navalan ja Kosken maat ja nimeän kartanon sinun mukaasi, Eerik. Ja siihen minulla onkin pätevät ja oikeudenmukaiset perustelut. Niin kuin papalla aina. Mulla on lämmin, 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 lämmin. Mulla on lämmin, sulla on lämmin, molemmilla on lämmin. Mulla on lämmin. Eläköön oikeamielinen keisari! Muuten siellä ei saada aikaan jalankiimousta. Minä olen Karl Gustav Emil Mannerheim ja palautan järjestyksen. Aloitan vapaussodan tuossa tuokiossa. Eiliselle meinasi antaa palapaistia ja pottaatteja ja puolukka kiisseliä ja jälkimmäisille lihausoppa oikein maksapalojen kerran ja puolukka puuroa. Mutta kaikesta päätellen koko kartano karvistelee tän ehtoon nälissään, kun ei ne työntekijöitä maalla eikä halameilla. Ele, ota minun maito ja ne! Onpas naakka kiukkuista sorttia. Puukko! Maidot terveet Navalaan! Ottasi sekaisin! Viet oman väen maidot! Irrota itsesi, Martta! Varmasti irrota! Johan on perkele näitten ämmien kanssa! Mitä? Martta Armaani! Tämähän on vaan puhdasta rakkautta. Ties missä. Ties missähän minä olen aina yöni viettänyt. Mutta nyt me ollaan naimisessa. No mutta emme kuolleita! Pidä hauskaa, äläkä vikise! Pidetään hauskaa. Pidetään oikein helvetin hauskaa. Pitäis päästä naimaahan, naimaahan, naimaahan. Pitäis päästä